Tämä Eroon vehnästä -kirja on puhuttanut Amerikassa jo parin vuoden ajan ja nyt sitä luetaan tarkasti myös täällä Suomessa. Kirjan kirjoittanut amerikkalainen sydäntautilääkäri William Davis pitää vehnää maailman epäterveellisimpänä ruoka-aineena, joka on yhteydessä lukuisiin sairauksiin. Kuten vaikkapa sydän- ja verisuonisairauksiin, aikuisiän diabetekseen, Alzheimerin tautiin ja jopa mielenterveyden häiriöihin. Hurjia väitteitä käydään kysymässä, mitä mieltä suomalaisasiantuntijat ovat kirjan sisällöstä. Tähän saakka puhdasta sokeria on pidetty hiilihydraateista haitallisimpana, mutta nyt toista valkoista jauhetta, vehnää, pidetään sokeriakin vaarallisempana. Nämä gluteeniviljat, vehnä ja ruis muuttuu suolistossa ihan puhtaaksi sokeriksi. Ja sokerinhan tiedetään nostavan verensokeritasoja erittäin voimakkaasti ja sitä myötä sitten insuliinitasot nousee. Ja korkeat insuliinit jatkuvasti päivän mittaan aiheuttaa myöskin kroonista tulehdusta. Davisin kirjassa esitetään lukuisia esimerkkejä vehnän aiheuttamasta verensokerikierteestä. Kun syöt aamulla sämpylän, niin kohta on jo nälkä. Kierre on valmis ja lihominen jatkuu. Vähähiilihydraattisen ruokavalion puolesta puhuvat asiantuntijat ovatkin ottaneet amerikkalaisen sydänlääkärin kirjan kiitollisina vastaan, joskin lihavuutta ei haluta sälyttää pelkästään vehnän syyksi. Ei pelkästään vehnä, vaan kaikkien nopeiden hiilihydraattien vastuulle. Erityisen haitallisena Davis pitää vehnän sisältämää gluteiinia, jolle keliaakikot ovat jo herkistyneet ja jolla voi olla haitallinen vaikutus myös muun muassa kilpirauhasen toimintaan. Kilpirauhanen toimii vähän nihkeästi, niin sehän vaikuttaa ilman muuta tähän perusaineenvaihduntaan. Ja jos sisäeritysrauhasten myötä se aineenvaihdunta on hidastunut, niin totta kai se aiheuttaa myöskin sitten sitä lihomista. Kirjaa on mielenkiinnolla luettu myös Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella, jossa vaikutetaan maamme virallisten ravitsemussuositusten syntyyn. Puhdistetun vehnän haitallisista vaikutuksista ollaan täällä pitkälti samaa mieltä, samoin siitä, että vehnä vaikuttaa käyttäjänsä aivoihin huumeen tavoin. Mun mielestä se ei ole pelkästään vehnän ominaisuus, vaan se on niin kuin kaikkien sokeria sisältävien ja sokeria tuottavien hiilihydraattipitoisten ainesosien ominaisuus. Hätkähdyttävintä kirjassa ovat väitteet, joiden mukaan vehnän aiheuttama elimistön tulehdustila olisi yhteydessä lukuisiin sairauksiin. Väitteensä William Davis pohjaa paitsi kokemuksiinsa sydänlääkärinä, niin myös 304 tieteelliseen julkaisuun. Näyttö on aika olematon, eikä siinä kirjassakaan sitä näyttöä ole. Eli on pientä hajanaista näyttöä siitä, että vehnä lisäisi sydän- ja verisuonitautien riskiä, mutta esimerkiksi suomalaistutkimuksissa tätä ei ole todettu, vaan pikemminkin on todettu nimenomaan, että ruisleipä suojaa. Ja sitten on todettu myöskin, että jopa täysjyvä vehnä suojaa tyypin 2 diabetekselta. Kyllä voi. Ja ei puhuta vain vehnästä, vaan puhutaan ihan kaikista gluteeniviljoista, ruis mukaan lukien. Kuinka on mahdollista, että tässä voidaan sitten väittää näin? No kyllä, yksittäisiä tutkimuksia aina löytyy. Ja tosiaan siis aika paljonhan tässä nojataan siihen, että verensokerin heilahtelu ja liian korkea nousu ovat näitä haittatekijöitä. Ja siinä suhteessa niin siinä on joku tietty peräkin. Onko täysjyvä vilja yhtä huono vaihtoehto kuin tämä puhdistettu valkoinen vilja? Sitä mä en tavallaan allekirjoita. En ravintotutkijana enkä myöskään sitten niin kuin epidemiologisen yhteyden tutkijana. Virallisissa hiljattain julkistetuissa uusissa ravitsemussuosituksissa korostetaankin edelleen täysjyväviljojen merkitystä, mutta viljavalmisteet on aikaisemmin nähty ihan ratkaisevana energianlähteenä, kun nyt sitten tosiaankin halutaan sanoa ihmisille, että lisätkää vahvasti kasvisten käyttöä. Ja vähentäkää viljojen käyttöä. Tai kohtuullistakaa viljojen käyttöä. Kirja on saanut arvostelua myös Yhdysvalloissa, jossa se on jo yli 2 vuoden ajan ollut bestseller-tilastojen kärjessä.
Davis vastaa arvostelijoille, että kannattaakin kokeilla itse. Vehnän poisjättämisestä seuraa hänen mukaansa dramaattisia positiivisia terveysvaikutuksia, jotka alkavat näkyä ja tuntua jo muutamassa viikossa. Jutussa esiintyneiden asiantuntijoiden pitkät haastattelut on katsottavissa Yle Areenassa. Suorat linkit noihin haastatteluihin löytyvät nettisivultamme sekä Akuutin Facebookista. Kiitos seurasta ja hyvää viikon jatkoa. Hei hei! Tehtaita suljetaan ja toimintoja tehostetaan. Lomautus- ja irtisanomisuutisia tulee ennätystahtia ja työttömyys on todellisuutta yhä useammalle. Miten työpaikan menetyksestä voi selvitä henkisesti? Akuutin erikoislähetys mielenterveydestä. Matti Kiviluoto, Marja Rehn, Leo Näreaho. Onko kuoleman jälkeen elämää? Inhimillinen tekijä perjantaina TV1. Fanit sanoo, että me ollaan selviytyjiä. Mutta minun mielestäni maailmassa on kovempiakin selviytyjiä. Niitä mä ihailen. Vammaisen ihmisen elämä kehitysmaassa on selviytymistaistelua päivästä toiseen.